kaipaa muita menoja kuin ruokakaupassa käynti ja ulkoilu. Jos kestää hidasta puhetyyliä, niin ihan ok paikka. Keskusta on paikka paikoin aika pittoreski. Ei mikään Junttila toisin kuin Lahti. Siis täällä on tyylitajua, on pizza, kebab tai massage. Kaikki tarvittava tavalliseen elämään. Nuorelle sinkulle ei yhtään mitään. Lapsin perheelle sauna ja trampa. Hämeenlinna on ihmisen paikka. Miksi kaikki vihaa Hämeenlinnaa? Vähän semmoinen hys-hys, ollaan hiljakseen, ettei kaupungin rauha rikkonnu. Eivät ihmiset mitään hymypatsaita ole, mutta vastaavat kysyttäessä. Ei ole meininki muuttunut sitten keskiajan. Mukulakivet aiheuttavat peräpukamia. Älä muuta Hämeenlinnaan tai joudut katumaan. Kaikki tarvittava tavalliseen elämään. Nuorelle sinkulle ei yhtään mitään. Lapsi perheelle sauna ja tramppa. Paikka. Hämeenlinna on ihmisen paikka. Hämeenlinna kurvit, potkittu hätillä flätillä. Hämeenlinna kundi, elättää nykyään family rapillä. Missikin hän on tänne vaan, mä sylje ku Emi voi rete. Straight outta Hampton, NVA, mellakka festari hefe. Ai mielessä joku hauska kepponee, meininki on laiska lepponee. Hämeenlinna se on aina semmonen, ja se vaikutus on pitkä kestoneen. Rikkelinmäellä lätkää tuokkaa kovimmat luistelijanne. Ei pärjää säveltä